Tässä olisi vielä kiva, jos olisi jotain yrttipenkkejä tai jotain. Niin. Luonnonmukainen kurssi. Ai jaa. Ai mikä? Tuota sanomalista laitetaan. Niin. Niin, sinne mullan alle, Niina. Se veräjä, mistä on kyllä kauhean pimeitä kuvia. No varmaan. Mä oon tässä koko ajan kuvannut. Niin. Ai se on ihan elävää kuvaa vai? Jep. Koska ei tätä pysty muuten ikuistaa mun mielestä. Niin. Se pystyy ottaa niinku kokonaisuutena sillä. Niin. Tuolla oltiin. Mähän sanoin, että ei tää ole enää kuin yksi auto. Ei kun on siellä se jo, no mitä? 2. Savusauna. Oi ihana, ois mennä sinne. Tuolta vähän tiippuu. Se oli siellä vähän sitä tiippuu. Laitaanko kökkyä pesään ja Sieltä ja tonne uimaan järveen. Niin. Niin, se kuule savusauna. Kertokaa nyt vähän fiiliksiä 14 kilometrin jälkeen. Kyllä väsyttää. Tulipa tehtyä. Niin. Tuntuuko mitään? Tuntuu, jalat on aivan tuossa nukkana. Nyt pitäisi näyttää ihan, että on mitään. Eihän tämä nyt tunnu. Eihän tää tunnu yhtään mitään. Niin, ei, on niin hyvä kunto. Tuleeko se ääni, kun minä tuleeko se ääni? Joo, kai tämä nyt tunnu. Ei, nyt ei tunnu, kun äänikin kuuluu. Joo. Ja päästiin, kuulkaa, näin perille. Niin. Karhukin meitä peljästyi. Se varmaan nettiin. Niin, karhukin peljästyi. Juoksi karkuun. Joo. Varmaan sinne. Ei tullutkaan, vaikka uhka sensi. Niin. Joo. Ei kyllä peljästy. Hm. Kyllä oli sellaiset madamet liikkeellä. Mikähän tässä on kaahannut? Niin. On se. Niin tuolla metsässä mä näin sen vessa. Ei vessassakaan yhtään. Mua ainakin. Missä vessa oli? Ihan tossa metsässä. Kaikki on tullut, kato täältä näin läpi. Kaikki on tullut niin läpi, että... Mä voisin käydä siellä nyt, sitten vois ottaa vähän sitä kahvia ja sitä keksiä vielä. Joo, kyllä me istahdetaan ihan helttohollet kuule hetkiksi aikaa. Tässä on penkkiä tuossa lähellä vielä. Niin, jos tässä vain on, niin hetkeksi kyllä istahdamme ihan ja... Joo. Ennen kuin Mutta yhtään... mehän voitais periaatteessa ajaa vaikka siihen ja sit siellä. Ja siellä niin siellä toisessa parkissa. Niin. Niin, siellä mennä sinne. Joo. Joo. Niin, kyllä.